Hyvää alkuiltaa, toivottu FCS fanikanava. Tämän videon aiheena on miesten Suomen jalkapallo ykkösen kausiennakko. Niin tässä videolla ennakoin, mitkä neljä joukkuetta taistelee ykkösliigan noususta tulevat 2024 tulevalla kaudella. Kauden päätteen sitten tulee nousena ykkösliigaan. Aloitetaan rakkaassa Rokas futisseurassa. FC Jätsimme vuonna keltaiset tulee nousemaan ykkösliigaan. Lyhyt perustelut. Joukko ei ole paljon muuttunut. Vaihtelu ei ole hirveästi tullut. Muutamia pelaajia tullut. Julkaista pelaajasopimuksia. Ja tulee luultavasti ennen kauan lisää pelaajasopimuksia. Julkaistetaan vielä. Viimeisetkin palaset kohdilleen, mutta aika lailla samoilla pelaajilla mennään, mitä 2023 kaudella mentiin, pelattiin kakkosessa viime kaudella vielä. Ei hirveästi vaihtunutta tule, mikä on todella hyvä asia. Senkin takia uskon ja totta kai ennustan, että Jatsi tulee voittaa oman ykkösen lohkonsa. Yhden pisteen tai kolmen pisteen erolla. Ja toiseksi tulee, taistelemaan toisessa sijassa, tulee taas Helsingin jalkapallolupi, Varmiuko, HJK, lupi 04. Aina vahva yksi ennakko suosikeista nousutaisteluun. Kova pelaajamateriaali vuodesta toiseen. Mitä muuta perustetta ei tarvi. Sitten viime kauden kakkosen yllättäjä, Espoo pallo EPS, laita tähän kolmanneksi, tai sen on noussut sen takia, koska yllätti positiivisesti viime kaudella. En tiedä niiden pelaajamaalisista mitään, mutta mä sanon, että ne taistelee, on kärkisijoisilla. Ja sitten Jyväskylän JK, se on mielenkiintoinen nähdä, miten ne pärjää, mutta mä vedän neljänneksi, väitä, että ne taistelee nousussa myös tulevalla kaudella. Tämmönen ennakko meikäläisellä tulevasta ykkösen 2024 ykkösen vuotisesta. Laitakaa teidän neljä parasta, mitä te uskotte ja toivotte, että nousee ykkösliigaan. Moro!